Morjesta kaikille ja tänään mä kuuntelen Uutortoa ja tässä videossa me pelataan jälleen kerran FIFA 21. Ja tänään me mennään normaalisti taas jälleen kerran Division Rivalsiin. Joo, tää video saattaa tulla vähän myöhemmin sen takia, koska mä oon päässyt vasta ihan vähän myöhemmin koulusta 4:ltä, niin tää video tulee varmaan seiskan aikaan, veikkaisin. Et se johtuu vaan sen takia. Mutta mun tiimissä ei ole tapahtunut mitään muutoksia. Okei, tämmönen tiimi, aika semmonen perus. Mun tuli kyllä vastaan ihan super kovia tiimejä vastaan. Tai just semmonen niin mahdollisimman normaali tiimi kuin voi olla ja voi. Mutta, joo, ei mun tullut tosi kovia vastustajia vastaan. Tiimi on ollut kovia. Hirveän paljon näen sitä Ribery SBC-korttia ja kaikkea niitä Kleiberia, mitä muitakaan semmosia. Mikä Netherlands-kortteikin onkaan niitä Hollannin liigalaisia ajaksia PSV, olisiko sen toisen nimi ollut. Semmonen virhe tuli heti, mutta mä nyt sanon takas. Saadaan otettua virhe pois ja mulla vähän nyt lagaa. Mulla lagailee tässä nyt pikkusen. Lagailee. Oh no. Okei, okay, hyvä. No niin, sitten Salah juoksee, come on. Moussala. Ei. Oli kyllä hieno taklaus, kun ei tullut mitään rikettä tosta. Vertais tonne jonnekin, toi. Okei, toho, ja sitten Drogba, ja mä olin jo nuolasemassa ennen kuin tipahtaa. Eikö tullut mitään? Okei. Ja, please, ei! Meni aivan liian pitkälle, mutta muut olisi ollut loistava syöttö. Mä katson, että se menee pelaamaan tuolla, mutta joo, nyt on kyllä pienet virhe nettiongelmat tässä. Joo, hyvä. Se oli paitsio. Mutta pienet tämmöiset nettiongelmat kyllä näköjään on. No niin, Drogba. Drogba laukoo aivan sairaan hyvä veto, mutta vähän liian huono kuitenkin loppujen lopuksi. Vertais tosta vähän myös Drogballe, koska se on tosi hyvä vetämään puskuja, mutta ei menny. Ei menny. Yritä ottaa. Okei, mennään tosta Drogballe syötään ja tosta ja hei! Mut joo, footdraftia kyllä taas tulee heti, kun saan coinsia, vaikka ne menisikin miten huonosti tahansa. Arvasin, että se vetää tänne, mutta saadaan se pois siltä. Juuri ja juuri, mutta kuitenkin saatiin. Et saakkaa tätä palloa ja sitten pum. Ja Drogba pääsee juoksemaan. Kuitenkin sen verran nopea kaveri. Ja nyt lauot. Ja kyllä, sieltä lähtee Drogba. Päästiin päästä päähän aika nopeasti. Saatiin noin toi maali ja syötä tosi pitkälle. Oli loistava. Didier Drogba jälleen kerran pääsi tekemään maalia. Mutta tosiaan Footdraft saattaa olla mielenkiintoisempaa kuin tämmöiset perus Division Rivals-videot, niin tai mä tiedän, jos mun menee huonosti Division, eikö noi Footdraft-videot, niin ehkä se nyt ei ole niin mielenkiintoisia, mutta kyllä varmaan jotenkin on kuitenkin, vaikka meniskin miten huonosti, mä en tiedä mitä mä äsken tein, mutta kuitenkin, ei hitto. Mä nyt jotenkin luulen, että laukonut äsken, en mä tiedä, ehkä se olisi kuitenkaan mennyt, mä en tiedä oikeastaan. Saatan tehdä aika ison virheen, mutta uudestaan päästään ja Drogba jälleen kerran! Come on, Didier Drogba, come on. Mutta se voi kertoa ihan vinkkejä, mitä mun tiimi voi vielä laittaa. Mulla tietenkin on jo aika paljon noita aika hyviä kortteja, eikä mulla coinsejakaan yhtään mun tautta, kun mä saan päkättyä taas jotain hyvää, koska siitä ainakin saa eniten coinsejä. Nyt tää pelaa jotain ihan random pelailua. Juoksi siellä hetken aikaa Salahilla. Sitten saadaan pallo takaisin jo. Sitten vedetään tuosta Wijnaldumille. Oho, sieltäkin tuli joku rike, kun tuli tommonen ilmoitus. Tai ei mikään ilmoitus, mutta tommonen juttu, että jotain siellä tapahtuu. Joo, mutta nyt ei kyllä netti oikein yhtään toimi. Netti oikein toimi. Oo, nyt oli mutta pelottava. Ja kyllä mä joskin vaiheessa päästään takaisin. Tai päästään joskus jopa Divar 4 ehkä joskus, en mä tiedä. Riippuu miten huono mä pelaan näitä matseja tietenkin. Ja kuten toski oli vähän huono vetominen tai vetäminen tai mikä ikinä olika.
Okei, pääsevätkö se hyökkäykseen? Mä syötän ihan... Oi, kato, sain pallon. Oli taas on surkea syöttö, mutta kuitenkin meni perille. Se on tärkeää kuitenkin tässä. Näin. Mitä mä estein? En tiedä. Kyllä kuitenkin se meni. Okei, nyt taas on, mutta ei ollut paitsio, ei ollut paitsio, ei ollut paitsio, mutta maalivahti kuitenkin saa pallon. Pallon! Oho, jaa, kiitos. Tässä on vähän paniikinomainen syöttö, koska se ei ollut, niinku, se oli tosi huono syöttö. Mutta noin! Wijnaldumille! Jan Wijnaldum! Lau... Mitä? Mä kyllä näen, että se toisaalta taklattua ton, mutta... Näyttää koomiselta. Okei. En mä tiedä. Oi! No niin, sitten lähtee. Rashford ja sitten tosta Drogballe, mutta se luulee, että mä vedin jotain muuta. Ja sitten mä näin. Drogba, ota sä, et takaa. Noin. Tosta. Ei, mitä mä syrjitän syöttää tuommoinen. Okei, ei, ei, ei. Älä nyt. Ei, nyt taas tuommoinen. Näettekö se ton? En tiedä. Varmaan näette. Kunnolla oikein piikki. Ja noin, ja Drogba ja sit vielä Litmaselle, ja Litmanen laukoo, mutta ei! Mutta ei, ei, ei. No niin, Drogballe, please. Mene Drogballe, se on niin loistava puskemaan, ja no, ei! Kuulette mun huudosta, että mä alkan luulla, että tulee maali. Näytti niin hyvälle, kun ei, ei ikinä toi. Jos niinku Drogba saa ton puskettu jotenkin, niin yleensä se menee ainakin, no ainakin nyt se meni maalin päin, mutta ei kuitenkaan. Okei, nyt me vetää aika tyhjiin ton, mutta joo. Joo, joo. Kyllä, kyllä, kyllä. Ei se mitään, ei se mitään. Pelasi on hyvin tuon tilanteen. Joo, ja avasin squad pätisien palkinnot, ei tullut yhtään mitään, mä olin gold kolmonen ja ei tullut ollenkaan mitään. Oli oikeastaan aika pettymys, pettymys. Oi, pato. Tost vertä. Niin. Näin, okei, no se menee suoraan. Hei, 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 kato, kato. Alapa, alapa, saa. Et saa. Saatki. Et saa. Saatki. Oi, hei. No niin. Oispa mennyt vähän sisällä. Tää on niinku keskitys. Tää on niinku... Jak! Ei, oispa mennyt. Tää on sairaan nätti. Veti vähän tuonne volli, onko se volli, kai, niin se oli semmonen tommonen veto, ja mä olisin luullut, että se vetää päällä se Jari Litmanen, mutta ei kuitenkaan vetänyt. No niin, Drogba, ja Drogba laukoo, mitä toi se, mikä toi veto oli, what was that, veto, en mä tiedä. Joo. No joo, hyvin menee. 2-1-1-2-1-1-2. Ja nyt tää haluu näköjään katsoa nämä hienot, kun ihmiset kävelee pois. Aika hienoa. Ja kiitos kaikille 143 tilaajasta. Kiitos kaikille. Ei oikeastaan tässä muuta ollut. Mutta kiitos kaikille, jotka on tilannut tämän kanavan. Ja kyllä nyt joskin vaiheessa tulee olemaan niitä back openingia enemmän. Jos joskin vaiheessa mä ehkä hankin totujen aikaan vähän päkkejä. Joko mä käytän tähän pelin rahaa taas. Tai sitten tai sit mä kerään jotain päkkejä, kun päätin sen palkintoja tälleen. Ja nyt on oikeesti pakko vähän valittaa. Siis mä en jaksanut pelata Champions League tai Weekend League matseja ollenkaan. Ja nyt mua ärsyttää se, koska mä pelasin joku just se 15 matsia. Ja ei mennyt hyvin. Mä oon kai bronsen ykkösessä, koska tosiaan en pelannut puolet vaan. Jos tietenkin osannut pelata, niin ois kyllä päässyt sillä 15 millilläkin joku niin kuin kod kakkoseen. Mutta mä en nyt oikeastaan jaksan edes yrittää siinä loppuvaiheessa, kun mua kärsitään niin paljon. Niin paljon. Mä niin kuin kuvasin edes kyllä squad patsien palkinnot, mutta kun niistä ei oikeastaan tullut mitään, niin se on mielenkiintoista katsottavaa, kun mä en niinku päkkää kirjaimellisesti ketään, siis en edes yli 8, okei, yhden 8-3, mutta se oli Matuidi, joo, joku, en se ollut kaksi päkkiä.
Niin ei se olisi kuitenkaan ollut kauhean ihmeellinen. Ja sit mun Rivals-pelit, kun mä en ole varma, että onko se sille, että se tallentaa myös noi, tai niinku se ennäs laskee noi, niinku mitä noi on. Se laskee noi, mitä? Siis niin. Se laskee niinku noi kaikki Weekend League-matsit, että sen takia ne aina menee huonosti. Koska niin. Sen takia ne menee niin huonosti joka kerta. Joka kerta. Sen takia aina kun mä oon ollut Weekend Leagueissa, mä saan huonon Division Rivals rankin, siis siitä mä tarkoitan siis se Weekend Rivals ranking, ja nyt mulla on loppunut jopa se, että mä oon pelannut ne 40 matsia, että se laskee myös ne Weekend League matchit mun mielestä mukaan, niin koska siinä on lukenut, että 400 Weekend League rewardia saatu, että se on sen takia vähän huono homma, koska mä en sitä saa niinku mitään. Tai siis jos mä nytkin mä oon rank kolmonen ja se mä enää saa enempää, koska kuten sanoinkin, niin mä oon pelannut mun kaikki matsit jo. Niin niistäkään sitten torstaina tuolkaan mitään, että mä saan huonot Champions League-palkinnot, jonka seurauksena mä myös saan huonot varmaan oikeasti rankin nelosen siis. Se on niinku surkeeta ikinä. Oo, nyt! Jos tosta ei tuu punaista, niin oikeesti siis. Nyt oli, joo. Tai aina huomaa tästä niinku animaatikosta tai tästä, niin aina tulee punainen. Ja sieltä tulee myös liivaus. Joo. Ei se, ei kun ei tule joku liivausta. Ei ehkä tuu, se olisi kyllä liivannut jo. Ei tuukkaan. Ehkä se tekee jotain semmoisia, että joku pelaaja vaihtaa paikkaa, koska toppari on aika tärkeässä roolissa. Hyvin tärkeä. Mut siis jos miettii kaikki, paitsi kun LV ei ole niin hyödyllinen, kun ST on aika tärkeä, mutta on ne kuitenkin jotkut LV ja RV aika tärkeet. Tai no riippuu tietenkin formaatiosta, mä en muista mikä formaat tällä oli, mutta ei tän selkeästi lähtenytkään. Joo, nyt oli tän aika sairas, kun ei osunut edes tuohon palloon, vaan suoraan juoksussa osuu. En mä jaksa edes yrittää, mutta nyt meni kyllä mitä mä tein. Okei. No, saatiin. Pallo ei saatukaan takasta. Eipä saatukaan. Mitä nyt tässä tapahtuu? Onko tämä kuin vastahyökkäys? Siis herranjestas. Miksi mun piti syöttää? Miksi mun piti syöttää? Tämä oli kyllä ihan oma virhe, kyllä. Oli ihan oma virhe. Mut joo. No, nyt on 2-2 tilanne. Ei mennyt mitenkään parhaiten tämä. Tämä olisi kyllä olettanut, että taas on aika helppo. Sitten kun sä olis vielä tiedetty, minkä pelaajan se vaihtoi, että mitä se teki koskaan, veikkaa, että se kyllä jotenkin teki tuohon. Mä kyllä tiedän, että punaisen kortin saanutta pelaaja ei voi vaihtaa, eli se pelaa niin 10 pelaajalla, mutta mä en sä tiedä, että pelaako se topparilla, että vastaako se sitä topparin paikkaa jotenkin, ja että se on kuitenkin toppari, että kyllä se pakko joku pelaaja kyllä puuttua, kyllä mä sen mä tiedän. Ja mitä virheitä mä oikein niin tässä teen? Okei, nyt oli hyvä paitsio. Mietinkin vähän. Jos se olisi ollut paitsio, niin se olisi ollut kyllä niin huijausta, että mä kävelen tässä sitten, kun se yrittää, niin mä menen taaksepäin, syötän tosta, väistän tosta, syötän, au, herranjestas, mitäs nytte, no niin, Davis juokse, ota se salahi kiinni, älä sitten ota, oo, okei, sitten tulee pilkku, mitä, ei, mitä, mitä mä sanoin, ei tule. Ei tullutkaan pilkku. Mä luulen, että koska siis se pysähtyi, eikä mä nähnyt sitä palloa, että se... Ai, hei! Hei! Mitä? Yes! Okei, se meni ohi. Hyvä. Joo, hyvä, että se meni ohi, mutta siis mikä toi mun... Herranjestas, miksi... Okei, mä en ikinä syötä tommosissa niinku... Missään tommosissa rikejutuissa, paitsi jos on joku... Au. Hei! Sitä koko ajan kaataa, mutta okei, nyt se vaan luulee, että täysin vapaata tilaa syöttää Salahille. Sitten Salah juoksee. Syötään tosta. Ei! Miksi sä, Litmanen, lähdet pois siitä? Why did you leave the area? En mä tiedä, mitä mä selitän. Miksi sä lähdet siitä pois? Noin, sit tosta syötetään Drogballe. Sitten noin. Ja Drogballe ja... Ei. Ei. Please. Ota tosta. Yes, come on. Sain sitä takas sitten Litille. Mutta koska Litti
nyt on vähän huonossa tilanteessa, niin mä en tiedä mitä teen. Mitä teen Salahille. Sitten tosta takaisin Itvaselle näkää, kun se otti kampata, ja sitten vedetään tosta takas Salahille. Sitten vedetään tosta. Ja sitten Drogballe ja pum! Loistavaa! Drogba. Siis Pogba. Pogba vetee. Hää? Joo. Jatketaan. Tää on tota... Virran tosta. Sitten noin. Ei, come on. Okei, okay. Sitten vedetään tuo. Oo, kattokaa miten ne... Oo, en tiedä. Sitten Sala. Oo. Sitten Pogbale ja... Ei. Ei. Nope. Vedetään tosta keskelle. Sit... Oi, yes, come on. Noin. Pöllisi takas, perkele. Ja tehdään tommonen vielä. Pitää. Ei mennykkää. Tuli vähän... Vähän tönkkönen. Tönkkönen tota... Yritys. Mä en tiedä, mitä mä yritin tossa. Tai siis kyllä mä tiedän, mitä mä yritin. Semmoista svetisyöttöä yritin, joo, mutta... No niin, Salahille. Sitten Sala juoksee. Oo, mitkä skill moves, ei ainakaan ollut niinku ihan täysin vahinko. Oi, kato siitä vielä. Maalivahin. Maalivahin tullen. En mä tiedä. Hämäytin sitä. En mä tiedä, mitä tässä tapahtuu, mutta... Kyllä. Kyllä. Tosta, sit vedetään noin, sit tosta pitkälle, mut sit takaski noin, mut sit jotenkin noin, ja sit vedetään tosta vielä Salahille. Ja Salahilla on aika vapaa tila. Sit vedetään tosta, o, pum. Ja noin, vielä tyhjiin, vielä 5-2. 5-2, loistavaa. Ja vielä paus, en mä tiedä, pausa pyydetty. Lähteekö se? Ei varmasti lähde kyllä, mutta mä mietin, miksi se pyysi pausetusta, kun tässähän on tämmöiset mukavat 30 pelisekuntia aikaa, eli tässä on kyllä kauan aikaa ole, en tiedä, mitä tämä tekee tässä. En tiedä. Sitten vaan odotellaan, kun tää tekee jotain ihan outoa. Koska en tosiaan tiedä, mitä tää tekee. Mitäs tämä tekee? Voisiko nää nyt niinku jatkaa tätä peliä? Se olisi ihan kiva. Tämä voisi lopettaakin tämä video joskus, että tässä ei kestä kuitenkaan ihan vuosia. Mä tiedän, mutta tässä se nyt päättyy. Okei, tää pyytää vielä vaihtoa. Okei, mä veikkaan, sitä vaan ärsyttää mua tai jotain, että mä lähtisin tai jotain sellaista. Mä tiedän. Sori, nyt tässä oikeastaan aika kauan, enkä mä tätä pysty leikata, kun en mä oikeastaan tiedä. Saatte nyt kuunnella minun ihanaa puhetta tässä 20 sekuntia, ellei tää nyt uudestaan pyydä jotain pausitusta. Mä en ymmärrä siis, mä oon muutaman kerran tavannut tämmösen henkilön, joka pyytää kukaan pausitusta ilman mitään hyvää syytä. Tässä loppujutussa, että ne odottaa, että mä liivasin, vaikka en sitä puita mitään, että mä vaan, en mä tiedä. Älkää multa kysykö, ja sitten varmaan uudestaan. Uudestaan pausittaa NYT nyt. En mä tiedä. Kato, pelaahan. Eikö pelaa. Okei, no tää päättyi, ei siis pelannut tossa lopussa, mutta... No hyvä, vihdoin loppu. Hyvä, että vihdoin loppu. Loistavaa, ja sitten katsotaan vielä nämä loppujutut. Päästäisikö me vaikka viimein uudestaan Divari Vitoseen? Koska mä nyt on taas tietenkin tippunut sieltä, kun mä oon sen verran huono pilaaja. Tuossa näkee, se oli 995 ja me päästään... Okei, ei päästä jo. 998. Voitto.
No joo. Eiköhän tää video voisi olla tässä, eli kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa painaa sitä tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuten nähdä seuraavan videon parissa. Se olisi moikka, moi!